Ai. Taas on aamu. Kello 20:09 jotain. Tulin aamupalalle johonkin. No ei sitä näykään tässä vielä, mutta aamupalalle hakemaan hash brownia. Mä oon unohtanutkin, että mulla on tehnyt sitä mieli tästä niinku koko reissua ja nopeasti vaan pistin Google Mapsiin breakfast ja sitten tuli tää paikka. Ensimmäinen kuva oli hash brown ja oli pakko tulla tänne 10 minuutin ajomatkan päässä. Mikäs tää paikka on? Hello, just one. This one? Yeah. What flavor would you like? I'll take this one, it's fine. Thank you. This is a new. Huh? What's that? This camera? I'm sorry? This camera, what's that? Is that a new one or what? Oh, yeah, it's pretty new. Wow, that's nice. That's pretty cool. It's a GoPro? No, it's not GoPro. No GoPro. No. Damn. That's nice. That's, yeah, I know. Thank you. Tää on jo 3. kerta, kun ihmiset on ottanut kiinnostuksen tästä kamerasta, kun ei ole tätä nähnyt aikaisemmin. Ja se on makea kamera. Katsotaan, mitä nyt löytyy. Oli kumma, kun missään menukohdassa ei lukenut, että hash brown ei ole, niin piti varmistaa, että tuleehan niitä, niin kyllä niitä sit tuli niissä niinku mukana suoraan. Että onpas hyvää kahvia. Se on kyllä, että täällä on vähän silleen, että se on joko huonoa kahvia tai sitten se on hyvää kahvia. Ei niinku oo silleen, että löytyisi tästä keskivälistä niinku, en mä tiedä. Ehkä me ollaan vaan Suomessa tuli jo hyvää kahvia. No niin, tätä on odotettu kyllä. Mä tiedän miten mä oon unohtanut tähän hash brownin kokonaan. Nää on jotenkin tosi mun lempparia. Ja nää onkin nähtävästi ihan itse tehty oikein kunnolla. Kyllä. Tehdään tämmönen oma leipä tähän. Sitten maistaisi vähän näitä pikkupännereitä. Siirapen kerran. Kun ei vaan jaksa, niin ei vaan jaksa. And it's like... So you haven't had it very long yourself? No, 2 weeks. But I've had many GoPros. Okay. And I'm never going back to GoPro. GoPro? Okay, yeah, No. see? Yeah. Okay, noted. Cool. Yeah, this it is- came with the mic too? Yes, if you have to buy the creator combo. Okay. It slightly cost more. More, but Yeah. it's worth it. Yeah, I think it's like $700 altogether, The whole package. the whole package. Okay, And interesting. I really think it's worth it. It's worth it? Okay, Yeah, cool. yeah. Thank you so much, man. Yeah, I was like, that's cool. That's way better. Yeah. Thanks. Ja taas. Herättää kiinnostusta kyllä kaikissa niinku. Ei se mitään, se on niinku tosi hyvä kamera oikeesti. Pari viikkoa käyttänyt ja ikinä en ole menossa takas GoProhon, kyllä enää tän jälkeen. Noniin. Se olisi matka sitten Horseshoehon reilaamaan Petri, Mestari, Nikkipe pelejä. 14 jäljellä. Ranneke saatavilla. Sinne lähdetään. Noniin, täältä meidän Suomen toivo, Suomen mestari, maailman mestari saapuu. Noniin, mitäs tänään tehdään? Tuplataan, jännitetään, mennään finupöytään, jännitetään, ajetaan 3 parhaan joukkoon ja sitten annetaan arvan ratkaista. Kovin vaatimaton kaveri, kun se on niinku 3 parhaan joukkoa, niin ei riitä niin. No, mutta jostain pitää aloittaa. Kyllä. Ajo.
Taisko sun mennä vielä totuttele tonne, istua tonne taakse, katsoit miltä tuntuu sitten? Sitten se itkukuva, koska mä tipun ekas kädessä nyt tossa. Nyt on mestarin turnaus jatkunut täällä. Hän istuu tuolla pöydässä ja mä katson ottaa kuvan tästä. No niin, ja meillä on 1 pelaaja tippunut, 13 pelaajaa jäljellä. Jaha, meille tulee tilannepäivitystä. Sortit on tuplannut 2 kertaa meidän pöydässä. Saat seuraava. Jako alkaa. Olen minä vielä. Nyt on mestari keskellä. Iso blindi miettii. Pete on keskellä. Iso blindi pyytää counttia. Vaikka ei niinku itse pelissä, niin on hyvä raastavaa katsoa tässä. Odottaa. Näyttää tulevan maksu. Tai sitten ei. Tää on kippi. Tää liike on aina kippi. Okei. Maksu tuli. 5-5 vastaan S7. Mitä se sai? Suora. Siis S7 avas. Vitospari avasi. Aa. Tunkasin S7 samaa maata. Ja se otti kiinni sen vitosparilla. Okei. Näin siinä sitten kävi. Joo, ei ollenkaan huono. Hyvä peli oli kuitenkin. No just sanoin mestarille, että mua harmittaa enemmän kuin mestaria itseä. Tuo oli ihan hyvä. Hyvä peli. Joo, se oli harmi, että parit sortit siinä pääsi tuplaamaan ennen, että kun ne olisi tippunut, niin sitten olisi tullut huomattavasti enemmän, mutta no, eihän sille voi mitään. Ei parhaan nyt ei. No, hyvä peli se oli. Ihan oikeesti hyvä. Ei voi mitään. Se PP kippasi S-akan. Ja avaa ja maksoi. Se PP pikkustakin oli iso kippa mun. Iso kippa. Mitä? Iso kippa. No, eihän sille voi mitään. Tästä tuli lyhyt päivä, mutta ei kai sitä voi valittaa, kun 300 taalaa käännetään 26 000 taalaa, niin se on aika kova voitto moninkertaistettu takaspäin. Nyt sitten mestari lähtee hakemaan rahat tuolta pois ja me tässä sitten mietitään, että mikä on seuraava askel, että mihin mennään. No niin, nostetaan nyt tähän näin. Mestarille. Pikku puhe nyt vielä siihen nopeasti. Eipä mitään, niin kuin sanottu, tää meidän lentopaikkaa tänne me tullaan aina kun me rahastetaan, eli me käydään niin helvetin useasti. Saat kantaa asiakas jo.
Tätä asiakas ihan kiva turnaus oli ja luulin paljon turbommaksi siitä koko turnausta, mutta kyllä siinä oli pelivaraa ihan jatkuvasti. Totta kai se vaati osuumia, vaati, että hyvät kädet kesti. Mielestäni 3 päivää, niin 3 kertaa vedin ohi ja mun ohi vedettiin sitten ihan riittävästi. Tää on se kaikkien tarina. Se on se tarina. Mutta vikassa kädessä niin en olisi uskonut, että vitospari löytää maksua päälle. About 7. Ja mä en oo varma, mä en tarkistanut, että avasko se nimi vai enemmän. Mutta se kaveri oli avannut tänään, avasi 3 kertaa tänään orbitin aikana. Oli 1 kerran jo foldannut puskuu, eilen se oli aktiivinen avaaja. Ja se oli just se, josta mä sanoin, että on pöydän niin kuin paras ja pelottavin. Eikä siinä kävi just silleen, että se kyllästyi siihen kippaamiseen ja nyt se ajattelee, että nyt mä otan sen maksun. Ja ei sille paljon jäänyt maksua, siis jos se on yhtään ammattilainen, niin se maksaa automaattisesti, mutta jos se on normaali paikallinen, niin se ei flippaa edes kutosparia, ei edes 7 pari voi alkaa olla siinä rajoilla. Plus, mä veikkaan, että jos me katsotaan laskurit, niin 7 pari on break even. Todennäköisesti niin, että tuommoinen aktiivinen avaaja, normaalisti kun se avaa, se on niin laaja range, että se on kaikennäköistä roskaa siinä avausrangessa. Siihen nähen se vitospari on niin hänen vähän reitsin yläpäässä, että sen takia hän sen maksun sitten ottaa siihen, että hän on ihan oikea käsi, että se normaali J8-oppari, millä se availee. Ja varmaan sen jälkeen, jos mä olisin noussut niin kuin... Jos me oltais noi tuplat ois tullut, niin sit mua ois alkanut jännittää. Tää neuvontoja. Mites noit niinku pitäis pystyä leikkaa? Miksi niitä leikkaa? En mä huomannut tota noin. Kyllä lyhyt veitsi. Siellä istuttiin sikaripaarissa 3 tuntia varmaan. Oli ihan kiva siellä Horssuista, kun sitten mestari tippui turnauksesta, niin hän halusi sitä sinne sikaribaariin. Niin en tiedä kuka sanoi, mutta se on ihan kävelymatkan päässä. Tässä oli matka, tässä oli lämpö. Voin niin kuin sanoa ihan rehellisesti, että oli vähän hiki kun pääsi perille. Siinä sitten totesin Karelle, että takaisinpäin en kyllä kävele. Ja en kävele. Tultiin Uberilla sitten sieltä Horssuista tonne, sieltä sikaripaikasta sinne Horssuuhun, että sai auton sieltä. Tuli käymään kämpillä suihkussa. Nyt mä ajattelin lähteä syömään South Pointin buffettiin. Se ei ole hirveän kallis. 22 taalaa oli päivä lunchi. En tiedä paljon se nyt illalla maksaa, mutta tuskin nyt hirveästi enempää. Ja sen jälkeen mä ajattelin sitten käydä kokeilemassa, hakata päätä seinään ja mennä pelaamaan taas vähän käkkyä sinne South Pointtiin. Ei ollut kovin kallista, oli nyt ilta-aikaa. Puoli tuntia vaan aikaa syödä kyllä, koska 9 loppuu, niin 27,95 plus verot. Ja tullut taas sen verran pelattua täällä, että sain tuolla bonuskortilla höylättyä kaikki pisteitä ja sinne jäikin vielä parikymppiä taas, että en tiedä säilyykö ne ensi vuoteen asti vai meneekö ne vanhaksi jossain vaiheessa. Mä muistan viime vuodelta, että valkkarileipä oli todella hyvää. Ja ei se pettänyt taaskaan. No, tää ei kyllä kieltämättä näytä yhtään herkulliselta. Se oli sweet and sour porkkia hossua. Otettiin lisää. Koska jotain terveellistä pitää olla, niin vähän kasviksia, kevätrulla, taco ja BBQ-ripsiä. Alkaa aikakin loppumaan.
jengi alkaa jo häipyä täältä ja mä en ole päässyt edes alkuun. Mutta mä nyt toisaalta paljon tänne tullutkaan syömään. Ripsi nyt ei kyllä mitenkään erikoinen oo. Sen älä nyt ei paljon voi odottaa, kun 30 maksaa täällä buffetti. Ja jos tuut päivällä, olikohan se ennen 3, niin se maksaa 22 taalaa. Ja samat ruuat vielä kuitenkin, niin ei ole ainakaan hinnalla pilattu. Yhden ainoan jälkiruuan otan. Olihan siellä vaikka mitä, mutta tämänkin koko on niinku tämmönen ihan jäätävä. Yleensähän on semmosia ihan postimerkin kokoisia, mutta tässä ei paljon voi mennä kyllä pieleen. Vähästä voi tulla vatsa täyteen, mutta se on amatöörivirhe juoda 2 tämmöstä kupillista limua tähän alle, niin ei mahu paljon. Joo, kyllä tää ehkä rahansa väärti silti oli. Koska jos olisi mennyt johonkin muualle ja ottaa jonkun yhden annoksen, se olisi ollut 25 taalaa, 30 taalaa kuitenkin, niin tässä saat valita monia eri ruokalajeja, pari juomaa ja jälkkärin, niin kyllä se ihan ok oli. Nyt sitten tosiaan tuohon 2 kilometrin päähän mennään pokeriin katsomaan millaiset jonot siellä on, nimilistaa ja olisi kiva ottaa vähän voittaa.